joka on täydellinen. Tästä alkaa meidän uusi elämä. Täydellinen vastaremontoitu talo pilkkahintaan. Edellisen perheen traaginen poismeno ja ulkomaalaistausta vaikuttavat siihen, että koko talo irtaimistona on myös teidän. Siis eikä kukaan ole kuollut tänne? Ei hätää, ei. Tässä avaimet uuteen kotiin. Onnea. Kiitos. Mä lähden jo nukkumaan. Okei. Mä varmaan tsekkaan nää kasetit eka läpi ennen kuin heitä mitään roskia. Jani, mä otan osaa sun menetykseesi. Kenenkään ei pitäisi käydä läpi tuommoista. Mutta kuolema on semmonen asia, jonka kaikkien pitää hyväksyä. Tässä kuolemassa ei ollut mitään normaalia. Mä vannon, että niissä kaseteissa oli jotain, mikä vaikutti Julian kuolemaan. Eikö tuo sun mielestä kuulosta vähän hullulta? Hei, lupaa mulle, että sä katsoit nää yhtään videota. Hei, mä en lupaa yhtään mitään! Mä en tiedä kauan mä tuun kestää tätä. Kenelläkään teistä ei oo mitään hajua, mitä kaikkea mä oon joutunut näkemään. Mun täytyy saada selville, mistä tässä on kyse.